Suomi häviää Tsekille nuorten MM-kisojen 2017 avausottelunsa 2-1. Mä ajattelin, kun jos näitä alkaa tekee, niin että aloittaminen varmastikin olisi tullut olemaan paljon helpompaa sille, että olisi aloittanut voitolla, mutta ei sitten. Mutta mitä mä siis tuun tekemään on, että mä vedän tähän alkuun yhteenvedon siitä matsista ja sitten mä käyn sen koko lähetyksen, niin kuin lähetyksenä itsessään niin kuin jääkiekko-otteluna läpitte sen matsin mun omasta näkökulmasta ja millaisia mietteitä mulla sen aikana sitten oli. Eli kokonaisuudessaan, kun tää nyt on sitten päättynyt, niin tämähän oli aikamoinen shokki. Ja kaikista karuin asia tässä oli se, että Tsekki ansaitsi sen. Ei mitään muttiin, oli parempi. Vaikka varsinkin se toinen maali nyt oli aikamoista kuraa, niin ne sentään loi maalipaikkoja. Suomen maalipaikat taas pystyi laskemaan yhden käden sormilla. Varsinkin hyökkäyspeli. Siis, että kyllä tulee vaikea turnaus ja voisin tässä ennustaa, että mitenköhän tää tulee päättymään puolivälierä tappioon. Siis niinku ylipäätään otteluna siis. Se oli niin haalea. Yksi mauttomimmista avausotteluista nuorten MM-kisoissa Suomelta. Siis, jos menee vaikka muutama vuosi taaksepäin siihen 8-1 avaustappioon Kanadalle, niin siis siinä sentään tuli 9 maalia ja sitä matsia pystyi katella silleen, kun taas tää matsi oli pelkkään. Mutta siinä oli se alkuhöpötys, eli nyt siirrytään siihen, että mitä tapahtui kokonaisuudessaan se pelin aikana alusta lähtien. Eli siis, kuten varmaan moni teistäkin, niin mä katsoin sitä Ylen lähetystä, joka alkoi siinä puolilta öin. Ja loppu sitten 20:40. Ja heti siinä alussa varmaan moni huomasi, että se selostus junnas siellä kaksinkertaisena, niin kuin tämmöisenä se ääni siellä taustalla. Ja se oli äärettömän ärsyttävää. Voitteko te kuvitella katsovan tämmöistä videota yhtään pidemmälle tässä vaiheessa, jos tämä jatkuisi tämmöisenä. Ja se kesti ihan 2 minuuttia ihankin sen pelin alusta. Ja siinä alussa se ekan pelin vaikutus näkyi huomattavasti, pomppi molemmilla. Siinä ei ollut peli kyllä yhtään kontrolloitua, mutta ennen kuin pääsee huomaamaan, niin kiekko oli maalissa. Se oli paskamaali. Täydellinen alku. Kyllä te tiedätte, mitä tapahtui. Sieltä tulee joku Grensulkki ja heittää vaan se maalille ja sitten siellä on joku Bergström ja pomppii sen selästä maaliin. Ei siinä ollut kuin 2,5 jää maskissa. No mut onneksi sitten 5,5 minuuttia, kun on pelattu, niin siellä selostajamme Juusela alkaa päivittelemään sitä, että on se Bell Center kyllä iso halli, että kun niin korkealta oikein on selostamassa siellä. Sillä välin kuin Joona Luotuva vetelee veivejä siellä. Että en ole kyllä näin. Kyllä tämä Montrealin halli on aika legendaari. Maali! Ja siellä oli. Veti päin ja meni silti. Propsit Ylelle, että lähetti ylipäätään tyypin sinne paikan päälle selostamaan. Että tämähän on semmoista, että mitä ei MTV3 tyypeiltä kyllä melkeinpä milloinkaan nähty. Että ja siis kyllä tuosta alusta heti huomasi, että Tsekki pelasi paljon enemmän tunteella eikä järjellä siinä. Ne meni momentumin mukaan huomattavasti sillä, että silloin kun Suomi sai momentumin, niin Suomi oli ehkä vähän parempi. Mutta silloin kun Tsekki sai vähän momentumin, niin se oli huomattavasti parempi. Ja siis loppujen lopuksi ekassa erässä, niin kaikki Tsekkien paikat tuli jostain pompuista tai vastaavia, mutta eihän niitä Suomellakaan kyllä paljon ollut. Ja sitten 13 minuutilla, niin tää Tsekin jätkä, tää Kvasnitska, niin varmasti oli erittäin tyytyväinen siihen, kun sai kisapaikan täältä Libor Hajekilta, kun hänet vaihdettiin tähän toiseen puolustajaan, niin pääsi mukaan kisoihin, mutta 13 peliminuutilla herra sitten loukkaantui. Hetkeä myöhemmin näen Vili Saarijärven ensimmäistä kertaa kiekollisena tässä turnauksessa, ja mitä hän tekee? Valelaukauksen. Yllättävää. Se on kyllä varsinainen patenttikikka jo tuossa kohtaa sille. Mut kaiken kaikkiaan nelosketju oli Suomen paras ekassa erässä. Käsittämätöntä, mutta totta. Sit vois ottaa taas käsittely sen, että TSN:n kameroillahan toi peli oli näytetty. Luonnollisesti. Ja se on ihan mukava paluu arkeen nyt niin sanotusti TSN:n kameroille, eli näyttämään kuvaa pienestä kaukalosta. Se oli tosi hyvä viime vuoden kisoissa, että oli käytössä Ylellä omat kamerat siellä Hartwall Arenalla. Sen takia, koska katoitteko te yhtään niitä englanninkielisiä koosteita jälkikäteen niistä viime vuoden kisoista? Niillä TSN kameroilla. Se näyttää ihan hirveeltä. Se on vaan siinä, kun ne... Mä tiedän, mitä ne yrittää siinä, mutta kun se näyttää niin surkealta, kun ne yrittää kuvata sitä kuin pientä kaukaloa. Ja se on ihan väärällä korkeudellakin se TSN kamera oli siellä, että hyvä, että nyt ollaan täällä takaisin, niin näemme ihan kokonaisvaltaisesti, mitä siellä kentällä tapahtuu ihan
kanadalaistenkin puolesta, koska ei ollut varmaan kiva katsella niitä viime vuoden kisoja telkkarista niilläkään. Mut sit päästiin erätauolle ja heti sitten Ylen erätaukojuttutuokiossa oli sitten Porttilan juttu tästä Saarijärvestä ja herrahan heitti siellä päivän jerryn. Onkos tullut Kanada vallotettua, kun on Suomen lippu nostettu salkoon? Sitten tuli vielä lievä kringe siinä haastattelun lopussa, kun ne meni Saarijärven kanssa jäälle ja sitten se vetää tyhjiä siellä ja Porttila taustalla. He shoots his score! Sitten nousee semmonen dramaattinen musiikki siellä taustalla. Ja sitten seuraava juttu. Ne teki jutun Jean Delevousta. Tulee varmaan olemaan trendi näissä kisoissa. Se varmaan joka pelissä, mitä ne nyt televisoi, niin siellä tulee olemaan joku Montrealin legendan juttu. Lyhyt semmonen. Ihan varmasti. Tanska-pelissä tulee olemaan Maurice Richard. Ja sitten Ruotsi-pelissä tulee olemaan Kiela Fleur. Ja näin edelleen. Ja sitten, kuka tulee studiovierailulle? Lehkonen. Ja kyllä huomasin, että on jätkä vähän pumpannut, kun näki pitkästä aikaa ilman varusteita, niin sillähän on raamit nykyään. On se kumma, miten siellä NHL:ssä. No mut toinen erä pääsi alkamaan siinä, ja 24 peliminuutilla, niin se oli ihan totta, mitä Juusala sanoi näistä Suomen joukkueen kätisyyksistä, että kyllähän niitä raitteja on varsinkin Suomessa aika vähän, että siihen on etenkin jenkit on panostanut viime vuosina siihen, että raitin pelaaja kahmitaan milloin mistäkin. Ja sitten tuossa pelin aikana oikeesti mä en ollut kattonut nyt Suomen joukkueen kätisyyksiä etukäteen, mutta se sanoi, että siellä on vaan 2 raitin pelaajaa. Juusala oli siellä silleen, että niin, Vili Saarijärvi ja se piti pienen tauon. Mä olin silleen, Aapeli Räsänen. Ja Aapeli Räsänen. Mä olin silleen, siinä tuli Suomen ainoa YV siinä matsissa. Mikä siis tosin vähämaalisuus myöskin, niin tuli tosi vähän jäähyjä. Mutta se YV oli ihan hyvä. Siinä oli hyvää kiekon liikuttamista, mutta siitä jäi se kinuski kakun päältä puuttumaan. Pelin puolivälissä Suomelle eka jäähy, Kuokkanen boksiin. Ja se oli kyllä Suomen näkyvin pelaaja siinä 20 ja 30 minuutin välissä. Niin hyvästä kuin pahastakin. Ja tsekin YV oli hyvä myös, mutta siis totta kai pitää suhteuttaa siihen, että mitä se Suomen peli oli, koska se Suomen peli oli niin HMV-tä oikeastaan koko matsi. Hajutonta, mautonta ja väritöntä. 32 minuuttia oli Tolvasen näkyvin paikka koko pelissä. Siis, no, teki se sentään jotain siellä, mitä mä muistan. Ensiksi puolittainen läpeä ja sitten se ajaa jonkun jätkän ihan täysin, vaikka se ei se nytkään mikään iso jätkä ole. Ja kuten nähtiin taas, Tsekki sai sen yhden ylivoiman, ja ne paransi peliä sitten huomattavasti, ja käytännössä vei koko loppuerää. Suomen kaikki paikat siinä loppuerässä oli semmosia, että ei ne saanut edes vetoa aikaiseksi tosta. Ja sitten, ollaan jo erätauolla. Ja erätauko haastattelussa on yllättäen taas Vili Saarijärvi, josta oli myös juttu ensimmäisellä erätauolla. Ja heti kolmannen erän alussa myöskin sitten taas nostetaan Saarijärvi esiin. Mä olin silleen, että Saarijärvi. Ja sitten, mä olinkin odottanut jo sitä, että milloin ne heittää filleriksi, eli siis täyteaineistoksi viime vuoden kisoista kuvaa. Ne oli käytännössä ottanut yhden pikkusen haastattelun Jaloselta, missä ehkä se kokonaispituus sillä oli 30 minuuttia. Ja sitten näytetään kaikki mahdolliset highlightit sitten viime vuoden kisosta siihen päälle. Mä olin odottanutkin sitä. Mä mietin, että missä vaiheessa niin sen ottaa esille. Se on pakko tulla jossain vaiheessa. Ja se tuli jo kisojen toisella erätauolla. Jatkoa luvassa. Ja sitten tuli se urkuhaastattelu ja Säkkijärven polkka, mutta mua kyllä eniten mietitytti siinä ne Porttilan viikset, kun näki nyt. Ne oli ihan huikeet. Muut kolmas erä alkoi ja se alku oli aika heikko Suomelta. Se vaikutti siltä, että jatkettiin siitä, mihin toinen erä jäi. 43 minuutin välimäki nousee sinne maalille, mikä oli varmaan Suomen parhaimmista selkeästi siinä pelissä, mutta mä huomasin samalla, että miksi se teki niin paljon pisteitä nyt tähän mennessä VHL:ssä. Se nousee aika korkealle. Ja sitten loppujen lopuksi Suomen parhaanahan palkittiin Veini Vehviläinen, ja se paransi peliä huomattavasti kyllä ottelu edetessä. Ei se niille kummallekaan maalille mahtanut mitään, toisin kuin se Tsekin maalivahti imas sen Suomen ainoakin vielä päälle. Pitäisikö tähän jotkut Tamin lausunnat vetää päälle, että jos maalivahti pelissä on eroa, niin paremman maalivahdin joukkue voittaa piste. Ehkä vielä 2 pistettä lisää siihen, koska
ilmiselvästi nyt kyllä Suomella oli parempi maalivahti tuossa pelissä. Sitten tuli jää väärästä vaihdosta, mikä nyt sinänsä aina on silleen, että... Mutta mielenkiintoisempaa siinä tilanteessa oli Uraman ilme vaihtopenkillä, jos huomasti sen. Mutta eipä sillä väliä, jos se AV oli hyvä. Niin kuin nyt ylipäätänsäkin, niin ei siinä paljon niin kuin puolustuksellisia sijoittumismokkia tullut Suomelta. Paitsi sitten siinä lopussa, mikä johti siihen tappioon. Ja tässä vaiheessa mulle tuli se mielipide siitä, että tää on kyllä nyt tosi vaisu avausmatsi. Sinällänsä niin kuin jokaiselta osa-alueelta, että edes se Kanadaa vastaan se avausottelu. Niin siinä oli edes jotain. Ja vaikkei pelin taso itsessään noussut juuri ollenkaan, laskiko ennemminkin tuossa kolmannen erän edetessä, niin silti jännitys alkoi kuitenkin siinä viimeisen 10 minuutin iskeessä tauluun niin vähän nousemaan, koska siis kuitenkin peli on tasan, turnauksen avausmatsi, mutta aletaan ratkaisemaan sitä voittajaa. Ja jo tässä vaiheessa tuli semmoinen fiilis, että kyllä tää on Suomelta heikko peli, että paljon olisi kyllä parantamisen varaa, varsinkin hyökkäyspelissä. Kuinka monta kertaa mä nyt sanon sen, kun sinällänsä on näiden nuorten MM-kisojen suhteen ollut semmoinen niin kova odotus, ja tässä kohtaa niin varmaan vähän liiankin kovat, että tää nyt ei ollut mikään viihdellä, etkä mestariteos toi matsi. Viimeiset 5 minuuttia, jännitys vaan tiivistyy. Suomi oli alkanut pelaamaan paremmin, alkanut saamaan kiekkokontrollia siinä just siinä 50-55 minuutin kohdalla. Ja tässä vaiheessa, kun peli oli lopussa, mä ajattelin ja ajattelin vähän pelaajasuorituksia silleen, että ketkä onnistui ja ketkä ei. Hetkinen, Juolevi, eikö sen pitänyt olla Suomen ykköspakki näissä kisoissa? Missä se on? Missä se on ollut? Mä en ole nähnyt sitä. Mikä sinänsä meinaa myös sitä, että se on ollut hyvä puolustuksessa sitten, että jos mä en ole huomannut sitä missään. Ja sitten tuossa vaiheessa niin tuli mietittyä, että eihän Suomi ole päässyt edes testaamaan tuota Tsekin maalivahtia tuolla. Et sinne meni jo maaliin veto, joka ammuttiin päin. Mut sitten 2 minuuttia jäljellä. Ja ei vieläkään maaleja. Siinä vaiheessa alkoi jo pudistelee päätä silleen eteen. Ja sitten joku tsekkiläinen Spacek tulee sieltä, heittää ja pitää semmoisen tosi laimeen tuuletuksen siinä. Vaikka 78 sekuntia on peliä jäljellä, herra menee voittomaaliin kiinni, olivat vähän alta vastaajia, niin ei siinä vaan silleen. Ja mä näin sen, siinä oli niin paljon tilaa, se oli aivan täydelliset väärin sijoittumiset siinä kaikilta Suomen pelaajilta. Ja sitä tilaa oli aika paljon, että kyllä siinä se oli aika kova maalintekopaikka jo sen koko pelin standardeilla. Ja sitten se loppu, ei mulla ollut oikein mitään muuta ajatuksia siinä koko loppupelistä, että siinä yritettiin jotain vääntää ja... Mitä? En mä muista siis mitään. Ei siinä mitään hyviä paikkoja ainakaan ollut, sen voin sanoa. Ja sitten se päättyi. Ja se oli aika masentavaa. Vaikka se oli 2-1, niin se silti tuntui niin hävityltä kuin ollaan ja voi. Milloin viimeksi Suomi hävisi Tsekille tämmöisellä tavalla? Olisikohan se ollut 2013 nuorten MM-kisoissa? Ja mihin Suomi päätyi silloin? Karsintasarjaanko? No nykyään semmoista ei oo. Eikä alustavasti paljon pisteitä vaadittaisi, että putoamissarjalta vältyttäisi. Niin alustavasti. Tänä iltana on taas Tanska vastassa. Ja sitä sitten odottelemaan. Tää on Edmontonin syytä tää tappio. Te tiedätte sen. Eiks niin? Mutta, Elikkä tää oli tästä täältä erää. Kuten varmaan huomasitte, niin mä oon siis kokeilemassa jotain vähän uutta. Ja nauhoitus ei omasta mielestäni mennyt kovinkaan hyvin siihen, mitä mä oisin odottanut. Mutta tää on yllättävän vaikeeta. Ja se oli kiva huomata nyt tässä näin. Ja tietää, mitä odottaa jatkossa. Joten, parantamisehdotuksia vaaditaan. Jos tätä aikoo jatkaa näiden kisojen loppuun saakka, jokaisesta Suomen pelistä siis. Mut mitä mietteitä videosta, että mikä oli hyvää, mitä olisi voinut vähän parantaa. Ja toivotaan, että Suomi ei tule esittää Tanskaa vastaan yhtä munatonta esitystä kuin edellisyönä. Kello on 4.02. Lopetan täältä erää. Se oli siinä.